Mä fiksaan yritysten nettisivuja ja mua pyrittiin fiksaamaan limorent.fi-nimiset sivut. Tämä yritys siis tarjoaa kaikenlaisia limusiinipalveluita. Tämän sivun ongelmana on se, että asiakas ei saa minkäänlaista visuaalista kuvaa yrityksen palveluista muuta kuin tekstimuodossa. Tämä keskellä oleva yrityksen nimi vie turhaa tilaa, koska yrityksen nimi on mainittu jo vasemmassa yläkulmassa. Näistä alateksteistä mä kyllä tykkään siinä kertaa suoraan, että mikä on homman nimi. Etusivulla mä laittaisin kanssa vähän enemmän sisältöä, mutta nyt korjataan vaan tää etunäkymä. Lähdetään fiksaamaan näitä sivuja. Taustan laitoin mustaksi ja oikealle loin tommosen brändin värejä edustaman kuvan kulkuneuvosta, jonka löysin kyseisen yrityksen sivulta. Pistetään pieni gradientti vielä semmosen häivytysefektin luomiseksi. Laaksossa. Keskelle perustekstit kertoen asiakkaalle, mitä yritys tekee, missä tekee ja miten tekee saman tien. Sitten alle 2 call to action -nappulaa. Tommonen palvelut. Sitten vielä ylös yläpalkki mahdollisimman pelkistetysti. Alas vielä tommonen, että kannustaa käyttäjää scrollaamaan alaspäin. Siinä olisi tosiaan valmis paketti. Pidettiin samat väriteemat kuin aikaisemmalla sivulla ja koitettiin mahdollisimman minimalistisena pitää kyseinen ratkaisu sen premium-fiiliksen tuomiseksi. Kerro ihmeessä mielipide kyseisestä uudistuksesta, kumpi oli parempi ennen vai jälkeen. Ja heitä just sun tai miksei tutunkin yrityksen sivut kommentteihin, niin fiksaillaan niitä tulevissa jaksoissa kuntoon. Nähdään seuraavan fiksauksen parissa. Boom!